No niin. Tai no niin. Eli nyt se olisi kotiin lähdön aika tossa. Ja äsken otin vähän sen kuvia, niin kyllä mennäisi kädet jäätyä siinä, kun otin valokuvia äsken tossa. Tosta otin maisemakuvia nyt jonkun, tai jonkunlaista kuvaa mä nyt rätkin tossa. Niin kyllä mennäisi kädet jäätyä tossa, kun kuva sinne, video, valokuvia otin, niin menossa kädet jäätä. Tuli niin kylmä käsiin, että ei enää pysty ottaan kuvia, kun oikein pisteli käsiin. Oli kylmä, hanskoissa, hanskat kädessä on vaikea ottaa järkkärillä kuvia, niin ei muuta kuin kotiin suihkuu ja lämmittelee sen jälkeen. Joo, ei mulla sen kummempaa, että koti kutsuu tästä liikenteeseen sitten. Ei muuta kuin kävellään kotiin päin. Kyllä tästä aika hyvä lenkki tuli taas, että ei mitään. Tässä keltsi näyttää, kun mä lähdin liikenteeseen. Ottakaa sen hetki, kun se on pakko kattoo. 13.39, eli joo. Tällästä. Neitsi jatkaa matkaa tästä ja ei muuta kuin kotimatka kutsuu ja suihkuun ja sitten vaan oleskelemaan tai keksimään, mitä nyt sitten tekisi. Pelailisiko jotain vai... Mutta ainakin jotain YouTube-videoita pitää katsoa. Siellä on varmasti taas monilta muiltakin tullut video, niin sitä sitten katselemaan kotiin ja juomaan. Ja juomaan mustikkakeittoa ja juomaan, syömään juomaan mustikkakeittoa ja juomaan kahvia. Niin ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Fanipuhelin laulaessa kuin hyena näihin kuvina tunnelmin täältä tähän.